huomenna on paikalliskamppailu Jekkoispolta vastaan. Toivotaan, että mökki täyteen, minkälainen fiilis kohti huomista. Joo, hyvä fiilis. Tämä on ensimmäinen sarja. Tämä Mestissä runosarja, että tullut Espoilta vastaan. Hyvä fiilis ja niin kuin sanoit, niin toivottavasti saadaan halliin myös porukkaa. Ja sitä kautta hyvä tunnelma. No keskiviikkona hieno esitys. Hallitseva mestari Ketterä kaatui 1-0. Hyvä puolustuspelaaminen, varmasti kannattaa ottaa siitä pelistä mukaan. Joo, se oli hyvä ja aika ehjä 60 minuuttia. Totta kai se ei meitä huomenna enää auta, mutta otetaan just ne hyvät asiat sieltä mukaan. Ja se, että pitää niinku ymmärtää, että jos me tuolla tavalla pelataan, niin se pitää voittaa kenet vaan. No, sä oot hypännyt tuohon Palo ja Purmolan väliin nyt. Minkälaista siinä on ollut vetää? Hyvä on ollut vetää. Hyviä pelimiehiä ja ollaan kyllä Imatrallakin muutama aika hyvä laatupaikka. Et ei saatu sisään, mutta otetaan huomioon uudestaan. No, Jekko Espoo-sarjan kärjessä, laadukas joukko, kaikki tietää, mitä kaikkea pitää tehdä huomenna hyvin, muu kuin se puolustaminen. No, puolustamisen kautta lähdetään, mutta totta kai me halutaan myös hyökätä laadukkaasti. Se ei ole pelkästään sitä puolustamista. Että se, että pystytään hyökkäämään hyvin, niin se tarkoittaa myös sitä, että tarvii vähemmän viettää aikaa tuolla vastaan. No, minkälaisia terveisiä Jekko Espoo-hyökkääjä Joni Piipposelle? Ei mitään. Tervetuloa takaisin Vantaan. Kaukalossa nähdään. Kiitos. Kiitos.